Aktiivihermi. Niin sitä ei löydetty. Sitä ei saanut ole. kavettua. Norrakaanat on Oriven ja metsä vahel kui palju? Pune, Oriven. Niin, Joo. ja yksi oli se... Olet sä liha juures kasuttanut? Meillä oli eilen. Ja siis meillä oli Tammi Vittori meillä ja siis oli pantu kask vahelle. Se on se Ahtle, joku mikä, kun siis Jänkärsson oli toi. Teistä? Tää on mä oon tuonut tän Suomesta, en tiedä, Tämä toi Suomesta. mutta että kasvaako tätä täällä. Mutta se on tämmönen... Se on ka, kun mitte selline õrne ja sellest ma ei saanudki kohe aru. Eli puhe on nyt villivihaneksista, eli ne on niitä joka pihan inhottavia rikkaruohoja, jotka kaikkein parhaiten voi niin kuin torjua syömällä. Tosin niitä on monia näitä tuttuja villivihanneksia tai rikkaruohoja on niin paljon, että niitä ei kyllä ihan syömälläkään. Kun ei se tosiaan ole mitenkään, ei pahanmakuinen ainakaan ollut, niin kuin huomasitte, että kyllä sitä voi syödä. Et se antaa ne hyvät aineet siitä sitten. Sitten otetaan siankärsämö, eli tämä rautrohi. Onko tämä teille tuttu? Miten te tätä käytätte? Teen. Jos on jotain vaurioita, niin sitä voi käyttää. Mutta ei kannata käyttää tällaisella säällä niin kuin nyt on, että kuumalla auringolla, koska se aurinko